näin kilpailu aloitetaan. NYT nyt! Ja näin hyvät ihmiset, niin kuin tuossa ensimmäisellä kierroksella, pakolliset 2 tuotetta 5 tuotteesta, jotka valitaan siis näistä 20 eri tuotteesta tuolla korissa, ovat Viking Fjord Malt. Eli hyvät kilpailijat, Viking Fjord Malt, niitä on siis 3 erilaista siellä, ja Rockstar Energiajuomat. Eli näitä 2 tuotetta teidän tulee käyttää näissä drinkeissä. Kuuliko kaikki kilpailijat? Eli energiajuomaa pitää käyttää pakollisena ja Viking Fjord Malt. Voiko se olla mahdollisesti täällä kuultu? Perusraaka-aine. Viking Fjord Malt. Ai kilpailua! Ja täällä Mika Pappa-Räisesellä onkin sitten tämmöstä vinoa drinksulasia. Siellä on jalassa on vauhdikkuutta. Siellä on jopa jäänyt hintalaput vielä tonne jalkaan. Se on niin, Pappa on niin vanha, että ei oo muistanut. Ja no niin, siellä lähtee nyt appelsiina lähdetään murskaamaan tuollaisella ryhmysauvalla. Siellä on jäämurskaa vieressä. Täällä on valittu. Oi jahas, näin. Ja täällä on appelsiinin kuoresta. Erno on leikellyt ihania koristeita. Täällä on lähdetty suoraan koristeita rakentamalla. Jotkut siis jättävät koristeet viimeiseksi, mutta Erno on rohkeasti lähtenyt koristeilla liikkeelle. Se on oikein. Lopussa ei tule sitten, jos kädet vapisevat, niin ei tule hirveää hätää. Ja sitten Milla Kininen täällä 4 miehen puistuksessa leikkaa lineä. Oi kuinka näppärät sormet hänellä onkaan. Kun nuo sormet koskettelisivat minua, olisin aivan uusi mies. Mutta ne on varattu linelle tällä hetkellä. No niin, ja sitten täällä Kim Peter. Hän leikkelee, mitä ihmettä hän tekeekään. Hän leikkelee appelsiinin kuoren posket irti. Niistä luultavasti rakennetaankin sitten korisse. 5 minuuttia, hyvät ihmiset, 5 minuuttia mennyt. Se tarkoittaa sitä, että 7 olisi jäljellä, nimittäin tässä on menty niin hirveällä vauhdilla, tässä on selkeästi pikkusen eri taktiikka tällä porukalla. Nimittäin ensimmäinen hiitti, tässä voidaan nyt oikeastaan varmaan kertoa ilman, että mitään suurta salaisuutta paljastetaan. He käytti aika paljon aivonystyröitä tässä ensimmäisessä vaiheessa, mutta nämä pojat ja tytöt lähtivät suoraan tekemään. Niin se, mitä nystyröitään pystyvät, mutta kertooko se nyt taidosta ja osaamisesta vai yltiöpäisestä hulluudesta, jossa ei paljon järkeä käytetä, vaan enemmänkin turvaudutaan tunteeseen. Näin. Kyllä, Tomi Salama Clerk on vauhdissa. Hän ei ole jäätynyt. Hän on vauhdissa. Hän on salamoiden salami. Näin, ja samalla Kimppa Peter, hän myöskin tekee reseptiä, mutta tosiaan täällä tämä 3 loppupääty, he taitavat nyt pelata näistä pluspisteistä. Eli jokaista voitettua puolta minuuttia, joka siis vedetään aliaikaan, niin siitä saa 5 pistettä. Eli yhteensä voi saada 20 pistettä, jos on supernopea. Paljon on aikaa? 6.50 rupeaa olemaan täynnä, eli vielä on jäljellä sen 5 minuuttia. Onko näissä 2 hitissä nyt eroja? No joo, onhan tässä eroja. Täällä on toi ikähaitari menee tuonne niinku tosi niinku vanhaksi, eli se Pappahan on niinku 70V, tanssii hyvin, tosi tommonen liikkuva lantio ja noin poispäin. Mutta mä ihmettelen, että ei noin Shakerin pojat ollenkaan, tässä on 3 Shakerin Helsingin kaveri, niin pullo ei lennä ollenkaan, mutta ehkä ne heittää kautta, kun drinkki on valmis. Onko tämä mies sinun mielestäsi nyt ammattilainen? No kyllähän Pappa on aina ollut ammattilainen pikkupojasta ja 7V lähtien se aloitti ammattilaisuran ja niin se on tämmönen lipevästi ylimielinen, mutta positiivinen. Ja näin, voiton valjaako siinä juotiin jo. Erno Ainanen, hän on päässyt, hän vielä rakentaa siellä. Samoin Milla Kivisellä alkaa näyttää siltä, että siellä nyt seikataan. Onko tämä seikkausta? Onko tämä seikkausta, mitä täällä tapahtuu? Se on saketusta niin kuin Turussa sanotaan. Saatetaan alkuun juhannuksena, jotenka voi olla hyvinkin, että tämä on uusi lapsentekodrinkki. Näin, ja täällä on lainattu siivilöitä, ja siivilöt on hukassa hetken aikaa. Ja näin 9.45 aika. Vielä on 2 minuuttia ja vähän päälle, ja siellä Pappa vetää tyylillä kahvia.
Näin 30 sekuntia, 28 sekuntia jäljellä. Näin me seuraamme viimeistä eloon jäänyttä. Hän on Tony Salama-Clerc. Ja nyt paistakaamme käsiämme yhteen. Huutakaamme Tony, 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 Tony. Hyvä Tony, näin riemusaatossa me saatamme Tony Salama-Clercin stadionille kuin niin ikään 50 kilometrin ja näin on Tony Salama-Clerc valmis! Hurraa! Annetaan raikoa taporit kaikille osallistujille. Aivan uskomatonta. Näin ringit lähtevät nyt tuomaristolla arvioitavaksi ja lopullinen päätös tehdään seuraavien minuuttien aikana. Mutta mennään nyt saunaan, vaikka tässä menee jonkun verran aikaa.